Tuntuuko siltä, että kätesi tarvitsee hieman lisää voimaa? Jos tämä on tilanne, niin tervetuloa mukaan tähän yli 70-vuotiaille suunnittelemaani käsien lihaskuntoharjoitukseen. Tässä harjoituksessa me käytetään lisävastuksena käsipainoja, nilkkapainoja tai kahvakuulaa. Hieman voit valita siitä oman kunnon käsien lihasvoimien kuin myös niiden kotoa löytyvien harjoitusvälineiden mukaan sitten ne sopivat vaihtoehdot. Jos sinulla on olkapäissä ollut mitään kipuja, niin suosittelen aloittamaan kevyestä vastuksesta, kokeilet harjoitusrutiinin kerran läpi, vähän kuulostelet myös seuraavana päivänä, miltä ne liikkeet ovat siellä tuntuneet. Liikkeet eivät saisi aiheuttaa siinä tehdessä kipua tai sitten jälkikäteen ärhäköittää vaikka sieltä niitä olkapäitä. Se pieni lihasväsymys tai kipu tunne siellä lihaksissa siinä harjoitellessa tai sitten harjoittelun jälkeen on toki sitten normaalia. Se menee päivässä parissa aina sitten ohi. Mutta aloitetaan sitten päiväharjoitusta alkuverryttelyn kanssa. Voit tänään harjoitella halutessa seisten tai istuen. Minä ohjaan liikkeitä tässä seisten, mutta me tarvitaan myös mukaan tuossa sitten tuolia. Heiluta käsiä ensin eteen ja taakse rennosti. Ja sitten auki ja ristiin. Tehdään lyhyet alkuverryttelyt ja sitten siirrytään heti noiden liikkeiden pariin. Hyvä. Sitten seuraavaksi vuorotellen kädenojennusta eteen. Yhdistetään liikkeeseen sormien ojennus ja rutistus. Eli sormet ojentuu, kun käsi menee sinne eteen ja sitten vedät sormet tiukkaan nyrkkiin, kun käsi tulee sieltä takaisin. Hyvä. Ja uudestaan rento heilautus siellä sivuilla. Pysäytä liike sinne sivuille. Tuo käsiä hieman sinne alaviistoon ja sieltä olkapäiden kiertoja. Käännä toista kättä ylöspäin, toista sinne alaspäin. Hyvä. Vielä muutamat kierrot sieltä. Noin. Ravisuttele käsiä rennoksi. Sieltä nostat käsiä eteen, sivukautta auki, eteen ja alas. Vielä nosto, avaus, eteen ja alas. Vielä avaus. Hyvä. Ravisuttele hieman käsiä. Sitten vielä kädennostoa ylöspäin kohti kattoa. Sitten nostat kädet sinne rinnan eteen. Muutamat nyrkiniskut vielä sinne eteenpäin. Voit vähän sieltä vartaloon hakea samalla myös liikettä. Saadaan sinne hartiaseutu ja ne kädet kokonaisuudessaan hyvin lämpeämään ennen noita päivälihaskuntoliikkeitä. Päästä kädet sinne rennoksi. Siitä tuli meidän alkulämmittelystä valmista. Voit siinä vähän vaikka hartioita vielä pyöritellä ja käsiä liikutella samalla kun kerron tuosta ensimmäisistä liikkeistä. Tämän päivän harjoituksessa me tehdään aina 8 toistoa, yhtä liikettä per sarja. Ja nyt olisi tavoitteena, että näihin liikkeisiin löytyisi sinulta se mahdollisimman raskas vastus, millä pystyt tekemään tuo 8 toistoa. Taas muistutan, jos sinulla on niitä olkapääkipuja ollut, aloita kevyemmästä, tee koko harjoitus vaikka läpi kevyemmällä vastuksella. Mutta jos ne olkapäät ja kädet ovat ihan kohtalaisessa kunnossa eikä ole kipuja vaivaamassa, niin voit ottaa tästä jo sitten hakea niitä vähän raskaampia vastuksia. Ensimmäiset 2 liikettä on vinosoutu ja kyynärpään ojennus. Tehdään ensin vinosoudut ja sitten kyynärpään ojennukset. Ota jaloilla tukeva käyntiasento, jalat omilla urillaan. Voit nyt nojata eteenpäin joko tuolin istuimeen, selkänojaan tai sitten vaikka siihen omaan jalkaan. Paino roikkuu suoraan sinne alaspäin ja sieltä lähtee vinosoutu. Veto ylös ja takaisin alas. Hyvä. Sieltä pääset mukaan liikkeeseen. Tehdään se 8 toistoa. Ja sitten me vaihdetaan siihen kyynärpään ojennusliikkeeseen. Hyvä. Vielä kerran. Ja pysäytys. Pysytään tässä samassa asennossa. Jos tuntuu, että tarvitsee vähän korjata asentoa, vähän laittaa leveämmälle, niin voit niin tehdä. Tuo kyynärpäätä hieman lähemmäs sinne kylkeä, kyynärpää koukistuu. Sieltä sitten tulee kyynärpään ojennus taakse ja takaisin koukkuun. Ojennus ja koukistus. Ajatuksena siis se, että kyynärpää pysyisi siellä samassa asennossa koko ajan ja kyynärpää koukistuu ja ojentuu. Hyvä. Ojennus
ja takaisin. Ja tässä taas haastetta pystyt hieman luomaan sillä enemmän, jos oot hieman enemmän etunojassa. Mutta tietenkin sen tasapaino ja liikkuvuuden puolesta. Noin, hyvä. Ja ojenna selkä suoraksi. Vaihdetaan paino toiseen käteen ja tehdään sitten toisella puolella nuo 2 liikettä. Hae hyvä asento. Tukeudu tarpeen mukaan sinne tuoliin ja sieltä ensin. Soutuliikeveto. Kyynärpäätä rutistat, sieltä menee kyljen ohi. Lapaluuta lähemmäs selkärankaa. Vielä kerran. Hyvä. Sitten jätetään se kyynärpää sinne koukkuun ja sieltä kyynärpään ojennus ja takaisin. Tämän liikkeen siellä pitäisi niissä olkavarren ojentajissa olkavarren takapuolella tuntua. Tässä on hyvä pitää sitten, kun se liike sieltä löytyy, niin pidät sen katseen siellä jossain etuviistossa lattiassa, että niska olisi samassa linjassa selkärangan kanssa. Hyvä. Ja sitten seis. Ojenna selkä suoraksi. Vähän voit ravisutella käsiä ja sitten otetaan toinen käsipaino matkaan mukaan. Seuraavassa liikkeessä me tehdään hauiskääntöä. Painot on siellä kummassakin kädessä. Päästä vähän polvia koukkuun, on semmoinen hyvä tukeva asento. Sieltä koukistat kädet ja tuot takaisin alas. Muista hengitellä liikkeitä tehdessä tämä aina, vaikka tekisit istuenkin liikkeitä, niin aina kun me niitä käsiä liikutellaan ja käytetään painoja, niin se aina myös sitä kuormittaa sitä sydäntä, niin se on hyvä huomioida, että soljuu se hengitys siellä matkassa mukana. Hyvä. Sitten pysäytä kädet sinne sivuille. Seuraavana liikkeenä me tehdään käsien nostoa sinne sivulle päin, eli olkapäälihaksille haetaan työtä. Nosto sinne suoraan sivulle, rystyset johtaa liikettä ja sitten takaisin alas. Me tehdään tänään päivän liikkeet tässä vuorotellen, jokaista liikettä aina 1 sarja ja sitten tehdään uusi kierros. Tällä tavalla ne liikkeet tulee siinä tutuiksi ja aina sitten vähän eri lihasryhmät lepää siinä, kun tehdään toista harjoitusta. Hyvä. Ja pysäytä liike sinne paikalle. Voit vähän pyörittää hartioita. Meillä on vielä 1 liike jäljellä. Se ottaa vähän sinne kyynärvarren lihaksi ja puristusvoimaa myös sitten siinä harjoitellaan. Pidetään edelleen ne painot siellä käsissä. Nyt me tuodaan kyynärpäät sinne 90 asteen kulmaan suunnilleen ja sieltä käännät kämmeniä ylöspäin ja alaspäin. Eli kiertoliikettä sinne kyynärvarsille. Ja nyt kun teet tätä liikettä, niin puristapa vielä vähän enemmän niitä painoja. Eli sormet tiukasti siellä painojen ympärillä. Vähän enemmän vielä sitä puristusvoimaa tässä harjoitetaan. Kyynärvarren lihaksethan siitä puristusvoimasta vastuussa, niin tässä samalla sitten myös kiertojen kanssa sieltä niitä saadaan puolia toisin vahvistettua. Hyvä. Ja sitten seis. Päästä painot hetkeksi aikaa sieltä käsistä pois. Ravisuttelet käsiä rennoksi. Näin. Siinä tuli meidän ensimmäinen kierros tehtyä. Pidetään pieni tauko välissä. Vähän voit ravisutella käsiä sen mukaan, miltä ne tuntuu. Ja sitten me jatketaan seuraavaan kierrokseen. Nyt on 1 kerran tehty nuo liikkeet. Olet saanut vähän tuntumaa siitä, että miltä ne tuntui siellä lihaksissa. Nyt se lähteekin se lihasvoiman kasvattamisen ajatus tästä eteenpäin. Jos noilla käsipainoilla, mitä sinulla oli, niin ne liikkeet tuntu helpoilta, suht koht helpoilta, jossain kohtaa aina niissä viimeisissä toistoissa vähän tuntu, niin suosittelisin vaihtamaan, jos löytyy, ota painavemmat puntit, mutta sitten toisena vaihtoehtona, jos sinulta löytyy sieltä nilkkapainot, niin käärin ne nilkkapainot sinne ranteisiin kiinni. Eli siihen voi tarvita hieman videon pysäytystä mahdollisesti tai sitten vähän muuten sorminäppäryyttä sieltä hakea. Mutta tämä on 1 helppo
lisävastuksen tuontikeino tuoda sitä lisävastusta näihin käsien liikkeisiin. Koska nyt me on, niin kuin sanoin jumpan alussa, niin on tavoitteena, että me saadaan ne 8 toistoa tehtyä, mutta ajatuksena kuitenkin, että se on se maksimi, mitä jaksat tehdä melkeinpä. Eli koitetaan saada oikeasti niitä lihaksia siellä käsissä töihin. Toiselle 2 kilon käsipaino saattaa olla oikein riittävä, toisille se ei tunnu missään. Sen takia kehotan tässä kohtaa kokeilemaan, huomioimaan sitten sitä omaa kuntoa. Eli voi ottaa myös sitä painoa enemmän käyttöön. Hyvä. Mutta sitten me aloitetaan seuraava kierros. Höpinät on höpisty, tauko on pidetty välissä ja nyt me otettiin taas 1 paino mukaan. Minä näytän tällä kierroksella, otan vaihtoehtoisesti niin, että soutuliikkeeseen otan sen kahvakuulan mukaan. Myös vähän sitä harjoitusvälinettä ja painoa vaihtamalla eri liikkeissä voit hakea siihen vähän sitä lisävastusta. Mutta aloitetaanpa sieltä soutuliike, veto. Aina tietenkin eri liikkeessä meillä eri lihakset tekee töitä, eri kokoiset lihakset, eri vahvuiset lihakset, niin se olisi aina hyvä saada sovitettua jokaiseen liikkeeseen se sopiva ja tarpeeksi raskas myös vastus. Hyvä. Sitten tulee se vaihto. Minä vaihdan tässä kohtaa lennosta käsipainoon ja sieltä se kyynärpään ojennus. Ojennus ja koukistus. Tämä liike on ehkä vähän hankala tehdä tuolla kahvakuulalla sen kahvakuulan muodon vuoksi. Niin käsipaino on tässä sitten se ehkä vähän parempi versio. Hyvä. Ja sitten taas seis. Paino pois. Minä vaihan toiselle puolelle. Teen taas kahvakuulan kanssa tuon soutuliikkeen. Haet hyvän tukevan asennon. Ei tarvi olla ihan siellä matalalla, voi olla vähän ylempänä, toisen polven varassa vähän toisella tavalla. Ja todellakin 8 toistoa haetaan sieltä. Sitten taas minä teen vaihdoksen, siitä ottaa toisen painon sinne kyynärpää lähelle kylkeä ja sieltä ojennus ja takaisin. Ojennus ja takaisin. Hyvä. Ja sitten seis. Ojentaudu suoraksi. Ja sitten seuraavana liikkeenä tuli ne hauiskäännöt. Hyvä ryhdikäs asento ja sieltä lähtee käännöt. Seisten tehdessä kuin myös istuen tehdessä hyvä aina välillä huomioida myös sitä keskivartalon hallintaa, vähän jännität vatsalihaksia, on siellä selässä tukeva hyvä ryhdikäs asento tehdä liikkeitä. Hyvä, vielä kerran. Noin, pysäytä taas painot sinne roikkumaan, nostot sinne sivulle, sivulle ja takaisin alas. Noin, hyvä. Ja sitten oli vielä ne kyynärvarren kierrot. Eli tuodaan kyynärpäät koukkuun, kämmenet on nyt vastakkain siinä ja sieltä lähdet kääntämään kämmeniä ylös kohti kattoa ja sitten takaisin alas. Ylös ja alas. Rutistat niitä puntteja siellä oikein napakasti. Noin, hyvä. Ja sitten taas. Voit laskea painot sinne sivuun, ravisuttelet ranteita rennoksi, sormia rennoksi. Hengittelet, jos tuntuu, että alkaa samalla tavalla vähän hengästyttää kuin minua, niin hengittelet rauhallisesti siinä vähän tauon aikana. Pidennä aina sitä uloshengitystä ja hyvät syvät sisähengitykset siinä kanssa.
Näin. Siinä oli 2 kierrosta liikkeitä tehtynä ja sitten pienen tauon ja ravistelun jälkeen me jatketaan sinne 3. kierrokseen. Nyt te taas vähän kuulostelet, miltä ne liikkeet tuntui. Oliko joku liike vielä noista meidän 5 liikkeestä, mikä tuntui helpommalta? Ja löytyisikö siitä kotoa jotain vähän lisävastusta, toisenlaista harjoitusvälinettä, minkä kanssa voisit tehdä siitä vähän semmoisen napakamman tuntuisen. Eli 8 toistoa tehdään vielä taas jokaista liikettä tässä viimeisellä kierroksella, ei sen enempää. Koita saada niistä 8 toistosta aina semmoinen mahdollisimman kuormittava, mutta kuitenkin semmoinen, että se tuntuu hyvältä tehdä. Aloitetaan sitten viimeistä kierrosta sieltä vielä ja sitten otetaan ensimmäiselle puolelle se viimeinen vinosoutusarja. Minä jatkan taas tuon kahvakuulan kanssa tuosta. Hyvä tukeva asento, vähän napaa kohti selkärankaa, sieltä veto ja takaisin alas. Kunnon veto, rutistat sitä lapaluuta lähemmäs selkärankaa siellä ylhäällä. Voi semmoisen pienen pysäytyksen ihan ottaa siellä ja takaisin alas. Veto ja alas. Hyvä. Jätetään paino sinne, tai minä jätän painon alas, kun soi tuo toinen. Vaihdan tuohon käsipainoon ja sieltä kyynärpään ojennukset. Ojennus ja alas. Kiinnitä vieläkin huomiota siihen, että se kyynärpää pysyy siellä mahdollisimman paikallaan tämän liikkeen ajan. Ojennus ja koukistus tulee sieltä aina. Hyvä. Ja sitten taas ojennus. Vaihdetaan. Minä vaihdan puolta tässä toiselle puolelle. Voit vähän ravisutella välissä. Ja sitten toisella puolella se vinosoutu. Viimeiset toistot, viimeisiä sarjoja tehdään jokaisesta liikkeestä. Tässä kohtaa se olisi ihan hyvä, että siellä lihaksissa sitä väsymystä jonkin verran tuntuu. Muista kiinnittää edelleen huomiota hengitykseen. Hyvä. Ja sitten vaihdetaan siihen kyynärpään ojennukseen. Ja tämänkin liikkeen voi tehdä todellakin niin, että nojaa vähän sinne ylemmälle, miten se liikkuvuus ja tasapaino antaa kanssa myöden. Noin, hyvä. Otetaan painot kumpaankin käteen. Sieltä tehdään vielä niitä hauiskääntöjä seuraavaksi. Yhtä aikaa ja takaisin alas. Vielä pari kertaa. Hyvä. Pysäytä liike siihen. Ota syvä hengitys sisään. Ja puhallus ulos tässä välissä. Siirrytään seuraavaan liikkeeseen. Päivän toiseksi viimeinen liike jo sieltä käsien nosto sivulle ja takaisin alas. Sivulle ja takaisin alas. Vielä kerran nosto. Hyvä. Ja sitten seis. Ja sitten harjoituksen viimeinen liike sieltä kyynärpäät koukkuun ja sieltä ne käännöt ylöspäin ja alaspäin. Rutista vielä oikein kunnolla käsiä nyrkkiin siellä puntin kahvojen ympärille. Kyynärvarret siellä kiertyy, ranteet pysyy suorina. Hyvä, vielä muutama kerta. Noin, hyvä. Ja sitten seis. Voit laskea ne painot sinne alas. Ravisutellaan käsiä rennoksi, sormia rennoksi oikein kunnolla.
Heilauta käsiä eteen ja taaksepäin sieltä muutaman kerran. Pyöräytät olkapäitä taaksepäin. Sieltä kevyet nyrkin iskut eteenpäin. Tämmöisen käsien lihaskuntojumpan jälkeen on hyvä sinne vähän joka suuntaan saada käsille sitä liikettä. Hyvä. Pysäytä kädet sinne roikkumaan. Vuorotellen tonne sivulle päin tämmöiset nyrki-iskut. Ja sitten taas vähän myöhemmin, muutaman tunnin päästä, voi olla hyvä hetki venytellä siellä niitä kyynärvarren lihaksia, hartioita, olkapäitä, ojentajia, vähän kokonaan sitä yläkroppaa. Ravisuta käsiä rennoksi. Tuo kättä vuorotellen niskan taakse ja tonne selän taakse. Ihan suoraan taas tähän lihaskuntoharjoituksen päälle ei ole hyvä niitä pitkiä venytyksiä tehdä, mutta palautumisen kannalta on ihan suotavaa, että voi sitten vähän myöhemmin ottaa sinne hartiaseudulle ja käsille ne venytykset. Noin. Päästetään kädet rennoksi. Hyvä ryhdikäs asento. Näin. Siitä tuli valmista käsien lihaskuntoharjoituksista. Toivottavasti sait näillä harjoituksilla jo vähän haastettua niitä käsien lihaksia, olkapäiden, hartiaseudun lihaksia sieltä. Sait liikkeet tuntumaan siellä oikeissa paikoissa. Ja nyt tästä eteenpäin, jos haluat panostaa siihen käsien lihasvoiman lisäämiseen, niin suosittelen tekemään jotain käsiä kuormittavaa harjoitusta. Oli se sitten vaikka tämä jumppa, niin 2 viikossa. Ja joka kerta aina vähän huomioida sitä, että miltä ne liikkeet tuntuu, alkaako ne sujumaan helpommin. Aina kun ne lihaskuntoliikkeet alkaa sujumaan helpommin ja huomaatkin, että oho, nyt tuli vahingossa tehty jo vaikka 15 kertaa, eikä tuntunutkaan missään, niin se on aina se hetki, milloin on hyvä lisätä vähän sitä vastuksen määrää. Aina tietenkin kun lisätään sitä vastusta, niin seurailet sitä tuntemuksia siellä lihaksissa ja nivelissä niin harjoitellessa kuin sitten myös se harjoituksen jälkeen. Kiitos kun olit mukana tässä harjoituksessa ja nähdään sitten seuraavalla kerralla. Ja muuten, jos et ole vielä tilannut Nepin nettijumppien YouTube-kanavaa, niin se tilaaminen onnistuu tästä sivusta. Moikka!